Mikä ihmeen Outokumpu? Mistä tää on syntynyt? Meilläpä on kaivosmuseo, joka kertoo paljon tästä historiasta ja koko paikan synnystä. Tervetuloa tänne Outokummun kaivosmuseoon. Täällä on kaikenlaista. Kaukana viime vuosituhannella dinosaurusten ei kyllä dinosauruksia. No, kaukana viime vuosituhannella 1800... Se oli kyllä 1900-luvun lopulla. Tässä takana voitte nähdä näyte sydämiä kairaporauksia. Outokummusta löytyi kuparia. Tällä kaivosmuseossa paitsi että pääset tutustumaan Outokummun historiaan, niin pääset tutustumaan myös kaivoshistoriaan. Tässä näette pienoismalli, missä on paljon Jos minä tästä alkaisin teille jotain selittämään, niin en edes ala. Parempi tuutte itse katsomaan. Nähdään täällä museossa.